Voi mitä? Juu, niin jo. Ketä on elävä? Sano mulle Markus. Aika monikin tällä hetkellä Ketä maailmassa. on elävä? Tällä hetkellä maailmassa on montakin elävää ihmistä. Joni lopetti Ketä juomista. on elävä? Et sä pystynyt juomaan enempää. Ketä on elävä? Monikin. Esimerkiksi sä oot elävä. Ketä on elävä? Ei kukaan.